lähtee liikenteeseen ja kyllä se täyttää. Suomen MM-rallin kruunaavaan päivään. Nyt alkaa olla ne hetket käsillä, kun se väliaika pitäisi tulla. Ja Sulberg lähti tässä. Ja kyllä se Kallerovan perään kovinta vauhtia pitää sinne väliaikaan tällä hetkellä. Kallerova
tämä oli tricky shit, tämä meidän EK. Hän sanoi, että suomeksi hän oli paljon kohteliaampi. Kuka siellä nyt menee? Se on Jari Matti Lappalainen. Mm-hmm.